Topi Nättinen, kaksi ensimmäistä ottelua pelattu, kaksi ensimmäistä kaakonderpyä takana Saipalla, kaksi voittoa ja 5 pistettä yhteensä. Mitäs, minkälaiset fiilikset tällä hetkellä? Hyvät fiilikset tietenkin, että on nyt paljon parempi aloitus kuin viime vuonna, että 0 pistettä silloin plakkaria aika rumalla tavalla. Että nyt eilen mahtava taisteluvoitto vieraista ja näytettiin se selkäranka ja tänään sitten ei nyt niin helppo, vaikka lukemat olikin tommoset, että jouttiin 2 erää aika kovin taistelemaan, mutta sitten viimeisessä erässä luotettiin vaan omaan tekemiseen ja paikat aukesi ja löytiin kiekko reppuun. Hieno fiilis kyllä. Nimenomaan teidän joukkueelle aikamoinen taisteluvoitto tuo eilinen ja itse iskit tuon 5-5 maalin vain 18 sekuntia ennen varsinaista peliaikaa. Minkälainen hetki tuo eilen oli itselle? Näki tuuletuksesta, että teki varmasti aika hyvä. Kyllä se teki tietenkin, että maalin tekeminen on aina hienoa ja sitten tuossa me oltiin 3. erässä aika hyvin väännettiin ja käännettiin ja tietenkin tullaan 2 maalin takaa viimeisessä erässä. Ja totta kai sitten vielä kun suuri joukko Saipa-faneja ja heidän edessä pääsee maalin tekemään, niin kyllä siinä riemu repesi. Tämän päivän ottelu itse, ottelun ykköstähti, 1+1 tehot ja varsinkin tuo koko teidän kentällinen oli sellainen, joka tänään todella pelasi ja toimi, niin minkälaiset fiilikset tuosta omasta ja kentällisen pelaamisesta? Hyvät fiilikset totta kai, että ollaan vedetty reenipelit yhdessä ja aika semmoinen niin kuin selkeä fiilis jo siitä, että mitä kukakin siellä kentällä tekee ja tietenkin itsellä viime kausi tavallaan se lähtö siihen oli semmoinen, että ei ihan tiennyt, pystyykö liigassa oikeasti, että piti itselle näyttää, että pystyy pelaamaan liigassa johtavassa roolissa ja nyt tavallaan pystyi jatkaa siitä, että ei ole tarvinnut ressata siitä, että pystynkö mä ja riittääkö mulla taidot, vaan nyt on voinut ruveta rullaa pelistä yksi ja hyvien jätkien kanssa, niin mikäs siinä. Niin nimenomaan teillä joukkueessa muutamia uusia pelaajia ja myöskin tässä on nähty näitä liiga-avausmaaleja myöskin tänään, niin kuinka tärkeänä näitä onnistumisia pidät myöskin heidän kannalta sitten tulevaisuuteen pelata? Totta kai siis todella tärkeää, että se oman paikan ottaminen tuossa joukkueessa siinä, kun taistelet muutaman jätken kanssa paikoista, niin se on aika raakaa hommaa, että siinä varmasti menee mieli ylös ja alas ja sitten kun nämä jätket saa noita maaleja tehtyä ja muutama onnistumisen alle, niin se kyllä luo energiaa heille ja päivittää sen tekemiseen ja sen fiilikseen. Että kyllä ne on todella tärkeitä ja niin kuin tänäänkin Iso-Mustajärvi teki 4-3 maalin, niin ne on niin kuin pelinkin kannalta sitten aika tärkeitä juttuja, että sieltä joku nousee just silloin, kun sitä kaivataan. Että todella tärkeitä. Kuinka pitkään pelaaja tuon ensimmäisen liigan maalin muistaa? Muistatko itse tuon omasi? Kyllä mä muistan ja kyllä mä uskon, että se muistaa aina. Eihän se silleen tavallaan voi mun mielestä aika outoa, jos se unohtuu. Et tietenkin itsellä just silleen sain toisessa liigapelissä sen tehdä, että se tuli aika nopeasti ja sen sai alta pois. Et siitä ei jäänyt kahdelta peikkoa, mutta kyllä mä uskon, että suuri osa pelaajista muistaa sen lopuikin. Yksi näkyvä merkki siitä on tietysti yleensä se kiekko, mikä jostakin hyllyltä löytyy, mutta sitten katseita kohti ensi viikkoa Saipalla. Viikko jatkuu kotiottelulla Ilvestä vastaan, niin minkälaisia askelmerkit teidän joukkueet tuohon ensi viikkoon suuntaan? No, tietenkin huomenna levätään ja palautellaan huolella ja tankataan ja sitten alkuviikko reenataan laadukkaasti ja ei mietitä sen suuremmin mitään muuta kuin vaan sitä yhtä peliä ja sen alkua, että nyt on ollut pari peliä alku vähän heikkoa ja päästään kotiluolaan taas pelaamaan, niin kyllä mä uskon edelleen vakaasti, että jos me se alku saadaan kuntoon, niin me voitetaan tässä sarjassa ihan mikä joukkue tahansa ja toivotaan, että se rupeaa rullaa heti alusta siinä Ilvestä vastaan, niin varmasti otetaan siitäkin sitten 3 pistettä. Tästä kohti ensi viikko. Kiitokset haastattelusta.